Kerromme viikko sitten kohusta, joka syntyi, kun Aito avioliitto-yhdistys päätti järjestää oman seminaarin Heurakan tiloissa. Meillä oli silloin vieraana Heurakan hallituksen puheenjohtaja, kansanedustaja Tapani Mäkinen. Nyt meillä on vieraana Aito avioliitto-yhdistyksen hallituksen puheenjohtaja Jukka Rahkonen. Tervetuloa. Kiitos. Tämä seminaari järjestetään viikon kuluttua Heurakassa. Kerro vähän, mistä seminaarista oikein on kyse? Tämä on tämmöinen kansalaisaloitteen julkistamistilaisuus ja samalla tämmöinen ensimmäinen tapahtuma, jonka meidän yhdistys järjestää julkisesti. Ja tämähän on tuore yhdistys ja me ollaan todella innoissaan siitä, että voidaan tämmöinen tapahtuma järjestää ja meille tulee kansainvälisiä vieraita ja tuodaan vähän ihmisille tiedoksi sitä, että mitä me ollaan. Ketä kansainvälisiä vieraita? Kerro muutamia nimiä tai esimerkkejä. No meillä tulee esimerkiksi tämä La Manif pour tous -järjestön presidentti Ranskasta, Ludwig Larochère, joka on saanut miljoonat nuoret Ranskassa kaduille puolustamaan tämmöistä maailman normaaleinta asiaa kuin perinteinen perhe. Ja sitten tulee Varro Vooglaid Virosta puhumaan. Siellä on myös käynnistynyt tämmöinen samanlainen kampanja ihan perinteisen perheen puolesta. Mistä tämä koko kohu sitten sai alkunsa? No, tämä on saanut alkunsa siitä, että erilaiset aktivistit on jo pitkään seurannut tätä meidän Facebook-ryhmiä ja meidän sivua ja meidän tiedotusta. Ja heti kun me kerrottiin tästä, että me ollaan tämmöinen tapahtuma perinteisen perheen puolesta järjestämässä lasten ihmisoikeuksien ajamiseksi, niin siellä tietyt aktivistit heti huomasivat tämän ja siitä syntyi somessa tämmöinen aikamoinen nopeasti tämmöinen tapahtumaketju ja sitten ihan selvästi se oli tämmöinen tarkoitushakuinen yritys jollain tavalla löytää sitten joku tekosyy, millä voitaisiin Heurakaa sitten tämmöisenä täysin poliittisesti puolueettomana tahona painostaa sitten estämään tämmöinen tapahtuma heidän tiloissaan. Yksi esimerkki Twitter-tililtä Tero Kankaanperä toteaa, Aito avioliitto on vihaliike, jota yhdenkään julkisen toimijan tai liikeyrityksen ei pidä tukea. Seuraa paskamyrsky ja boikotti. Joo, tämmöinen me nähtiin. Ja tämä on sitten tavallaan aikamoista tämmöistä koulukiusaajan strategiaa, eli kun ollaan avoimesti jotain mieltä jonkun asian puolesta, niin sitten reagoidaan tällä tavalla vähän meidän mielestä lapsellisesti. Onko nyt viimeisen viikon aikana tullut SETAn taholta tai muilta taholta kommentteja tai uhkailuja? No nyt ei ole tämän jälkeen tullut, kun Heurakan hallituksen puheenjohtaja korjasi tämän tilanteen, niin he SETAkaan ei suoraan ole ottanut yhteyttä, mutta yksittäisiä ihmisiä, jotka ovat tätä SETAn agendan kannalla, niin heiltä tulee joskus silloin tällöin jotain harmitonta vihapostia. Mutta pääasiassa meidän palaute 95% on ollut positiivista ja kannustavaa. Ja ollaan kiitollisia kaikille meidän kannattajille, joita on paljon. Yrityksenne puuhaa kansalaisaloitetta. Millaista? Se kansalaisaloitteen sisältö, se tullaan julkistamaan siinä tilaisuudessa, mutta sen verran kerron, että se on siis tämmöisen aidosti tasa-arvoisen avioliiton säilyttämiseksi Suomessa. Miksi tällainen tarvitaan? No, se tarvitaan sen takia, että on olemassa ihan selvästi tämmöinen agenda, että yritetään tämä perinteinen avioliitto miehen ja naisen välisenä niin määritellä uusiksi. Ei ole ensinnäkään nyt niinkään kysymys oikeuksista ennen kuin edes keskustellaan yhteiskunnassa siitä, että mikä avioliitto on ja mitä varten se on. Moni saattaa ajatella, että perinteinen avioliitto on niin yleinen, että tarviiko sitä erikseen enää puolustaa? No, niin kuin nähdään, niin me ollaan nähty maailmalta jo esimerkkejä siitä, että ilman muuta tarvitsee. Että tätä ei olisi uskonut joitakin vuosikymmeniä sitten, että tämmöistä näinkin normaalia ja perinteistä ja aitoa asiaa kuin miehen ja naisen välinen avioliitto ja lapsen ihmisoikeudet, oikeus isään ja äitiin, niin että sitä joutuisi puolustamaan. Mutta me ollaan huomattu, että taustalla on tämmöinen gender-teoria, utopia, jota todella voimakkaasti ajetaan, jossa yritetään väittää siis, että tämmöistä perinteistä perherakennetta yhteiskunnassa ei tarvita, että se voidaan korvata millä tahansa muulla kombinaatiolla. Kriitikot ovat todenneet, että Aito avioliittoyhdistys on homovastainen järjestö. Mitä sanot tähän? No ei ole. Me ollaan ihan samassa rintamassa yhdessä. Esimerkiksi näiden Dolce & Gabbana muoti tämmöisen yrityksen johtajien, jotka ovat siis homoseksuaaleja ja kaksi miestä keskenään yhdessä. Me ollaan heidän kanssaan samaa mieltä siis siitä, että perhe on miehen ja naisen välinen. Lapsi tarvitsee isän ja äidin. He ovat tämän esittäneet ja saivat samanlaisen tämmöisen ryöpyn juuri aikaiseksi päälleensä.
Tuossa mainitsit aikaisemmin Ranskan ja muutaman muunkin maan. Kuinka laajaa toimintaa tällä järjestöllä on muualla Euroopassa ja maailmalla? Tämä on todella laajaa Euroopassa. Esimerkiksi Ranskassa, niin kuin mainitsin, siellä on miljoonat ihmiset ollut jo kaduilla, varsinkin nuoret lapsiperheet. Ja Italiassa tämä on kasvanut, Virossa, Puolassa, Britanniassa, Irlannissa. Tämä on todella laaja liike, joka on huomannut sen, että tässä yhteiskunnassa täytyy ruveta oikeasti puolustamaan tämmöistä perinteistä aitoa asiaa. Avioliittolakia uudistettiin tuossa ennen vuodenvaihdetta. Eikö tämä nyt ole jälkijättöistä nyt ruveta kaatamaan sitä vanhaa uutta lakia? Ei tietenkään. Että tämä on nyt semmoinen uutta lakia. Siis uusi laki on vasta ehdotus ja se ei ole vielä voimassa. Eli nykyinen avioliittolaki on tasa-arvoinen. Siitähän tässä on kysymys, että on myyty valheellisin perustein ihmisille vetoamalla tasa-arvoon semmoista, mikä ei todellisuudessa ole tasa-arvoinen. Tässä on lakivaliokunta, perustuslakivaliokunta, Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, kaikki yksimielisesti tulleet siihen tulokseen, että nykyinen laki, joka edelleenkin on voimassa, ei syrji ketään ja on tasa-arvoinen. Palataan vielä sen tapahtumaan, mikä on viikon kuluttua siellä Heurakassa. Entä jos joku Setän edustaja haluaa tulla sinne, niin pääseekö hän sisään? Tämä on yksityistilaisuus ja tämä on tarkoitettu meidän kannattajille ennen kaikkea. Ja sen takia me halutaan varata nyt, koska siellä on vain 220 paikkaa. Ja on tarkoitus, että ensisijaisesti me otetaan omia kannattajia sisään. Että se on tämmöinen yksityistilaisuuden luonne, mutta ei missään tapauksessa olla estämässä ketään muuta tulemasta sinne. Mutta näkisin niin, että jos lukee Setan yhdistyksen tarkoituksen ja meidän yhdistyksen tarkoituksen, niin ihminen ei voi samaan aikaan kannattaa molempia. Että kyllä me ollaan ihan selkeästi positioiduttu edustamaan päinvastaisia arvoja monissa asioissa. Ilmeisesti järjestysmiehiäkin tarvitaan viikon kuluttua. No kyllä siellä tarvitaan ja on siihen varauduttu. Että normaalistihan tämmöistä iloista perhetapahtumaa varten ei tarvitse semmoista järjestää, jos ollaan vain perheen puolesta, mutta nyt tämmöinen yksi joukko on sitten halunnut tätä jollain tavalla sabotoida, niin nyt täytyy pikkasen varautua siihen. Kiitoksia Jukka Rahkonen. Kiitos. Ja tähän loppuun puhumme vielä rasismin vastaisesta viikosta. Miksi SPR on tässä toiminnassa aktiivisesti mukana? Siitä kertoo SPR:n Varsinais-Suomen piirin puheenjohtaja Pauli Heikkinen.